Katoin semmoista videota ihmisen tietoisuudesta. Mun mielestä se oli jotenkin todella päräyttävä. Siinä sanottiin, että ihmisen tietoisuuden määritelmiä on monia ja kovasti jengi kiistelee siitä, että mitä tämmöinen tiedostaminen ylipäätänsä on. Mutta yksi tämmöinen määritelmä on se, että ihmisen tiedostamisen tunnistaa siitä, että ihminen tietää tiedostamansa ei siis ajattelen, olen siis olen, vaan being aware of your consciousness. Oli nämä sanat, mitä tämä luennoitsija käytti. Hän sanoi, että ihmisen tietoisuuteen on neljä tällaista tulokulmaa, jotka on aika, paikka, huomio ja näkökulma. Niin kuin ymmärrätte, me ollaan tässä samassa ajassa nyt, sinä ja minä. Sä, aamulla oltiin eri ajassa, illalla ollaan eri ajassa, sata vuotta sitten oli eri aika. Eikö hämmästyttävää, että meidän tietoisuudet on nyt tässä samassa ajassa, kun sä katsot sitä videoa siinä ja mun tietoisuus on tässä. Paikka. Me ollaan kuulkaa eri paikassa, mutta sä oot siinä paikassa sun fyysisellä olemuksella, jos kuvitellaan, että tämä Sun keho on käyttöliittymä niin tähän elämään ja tähän harhaisen mielen luomaan todellisuuteen. Niin sä oot siinä paikassa, missä sä nyt istut ja katsot tätä videota tai kenties autossa takapenkissä istumassa, kun katselet puhelimesta. Mutta siinä paikassa ja siinä ajassa. Se on hämmentävää, että sä, sun tietoisuus sattuu nyt olemaan edes olemassa tässä ajassa ja paikassa. Mietin nyt, mikä todennäköisyys että tässä aikavaruuden kaikissa ajoista ja kaikista mahdollisuuksista, että sä oot niin syntynyt juuri tähän hetkeen. Sitten on mielenkiintoisia nämä kaksi, eli huomio ja näkökulma. Huomiopistehan on silleen mielenkiintoinen, että väitetään, että ihminen pystyy, kun laittaa tälleen käden suoraksi, niin tarkentamaan kerralla peukalon kynnen kokoiseen alueeseen. Ja näköaisti, millä me paljon maailmaa havainnoidaan, niin sehän vie paljon meiltä meidän huomiokykyä. Mutta niin esimerkiksi, nyt jos sä pysähdyt hetkeksi, kuuntelet, minkälaista taustameteliä siellä kuuluu, Mä tunnistan nyt, että esimerkiksi ton ilmastointikoneen huminan, se ei äsken ollut mun huomiossa. Ja mielenkiintoista on tässä huomiopisteessä myöskin se, että, että asiat, johon sä kiinnität huomiota, niin ne tulee jotenkin paljon todemmaksi sinulle. Ja siihen, että mikä sä kiinnität huomiota, siihenhän vaikuttaa paljon tuo näkökulma. Eli näkökulmahan tulee paljon sun oppimista asioista, sun henkilöhistoriasta, sun intuitiosta, niin kuin, jos kävelette Metsurin kanssa metsässä, se kiinnittää huomiota sellaisiin asioihin, mitä te ette edes tiennyt siellä olevan. Taikka Eskimon kanssa jääa niin se huomaa asioita, näkee siellä asioita, mitä te ette tiennyt siellä edes olevan. Eli näkökulma. Ja tämmöisellä koulutuksella ja oppimisella niin ihminen pystyy laajentamaan omaa huomioalaa ja omaa näkökulmaansa. Ja pääsääntöisesti sulkeutuneet ihmiset ja pienet tietoisuudet pitää kiinni siitä omaan aistiavaruuden varassa olevasta kuplastaan. Aika, paikka, näkökulma, huomio. Halusin kertoa tämän sulle siksi, että sä tiedostaisit, että sä olet juuri siinä hetkessä, missä sä nyt oot, ja sä oot juuri siinä paikassa, missä sä nyt oot. Ja ne hommat, mitkä sun pitää siinä nyt saada tehtyä. Pistä täysi huomio niihin, älä mieti eilistä päivää, älä mieti huomista. Ja mikäli sun näkökulma ei riitä ratkaisemaan sun ongelmia, pyri laajentamaan sitä. Tai kutsu muita mukaan. Jos tykkäsit, jaa. Ja tykkää.